Unlock the medical wing. The wing can now be upgraded by using the wing terminal. Okay. Use laptop. Each wing has 10 upgrades. The medical wing requires medical wing supplies for each upgrade. You want to build medical wing supplies can be gathered by completing medical missions and medical encounters. Okay. Anteeksi. Each upgrade build contributes to the progress percentage of the wing. Each upgrade build unlocks a skill, skill mods, or talents. Each upgrade build will award one or more perks. All perks are listed in the abilities menu. Okay. That seems right. Let's build our first upgrade. Now that's what I call an improvement, Agent. Wow! New abilities are ready to equip. Okay. Niin eli siis maksaako tää niinku meiltä rahaa vai mitäkö tää? Eikö niin tuo näyttää tuon meidän medical supplies? Nonne. Hammaselle. Okei, eli me ollaan saatu nyt tänne 20% tuota edistystä. Now we can keep our medications monitored and secured. Yes, hyvä. No niin, nyt tähän tehtäviä alkaa olemaan aika perkeleesti niin sanotusti, mutta mikäs tämä on? Fabric. Okei, otettiin vaan niinku kangasta sieltä sitten selvä. Alright. Alright. Aha. Entäs mitäköhän sitten tässä pitäis? Alright, elikkäs. Riistokatahan tästä näin. Ja sit lähdetään taas vähän metsästykselle. En minä tiedä mitä me nyt lähdetään tässä tekemään. Voitais aika varmaan nyt lähteä pelastamaan se, kuka se oli se joku Paul, kun se oli. Joo, se voitais lähteä. Elikkäs. Katsotaas. Alright. Eli me ollaan nyt tuolla ollaan käyty. Ja tää ollaan hoidettu tuo tehtävä. Tuolla on näitä toolsseja. Käydään ekana nuokeraamassa. Elikkä tässä on tosiaan tässä pelissä on sitten tämmösiä myöskin erilaisia asioita, mitä voi käydä keräilemässä. Just esimerkiksi niinku työkaluja, tools, fabric, weapon parts, muita tämmösiä, mitä täältä nyt ikinä löytyykään. Ja täällä on nyt ilmeisesti jotain työkaluja piiloteltu. Jaha. Katohan level 5. No, mä voin jo tää vähän niinku tälle. Onks ne vielä joku? Nämä ei. Aina oli tässä oli ne työkalut. No niin, jos. Työkaluja. Tools, tools, tools. They didn't even stand a chance. Mutta niin, lähdetään nyt tota noin se, mikä se oli se Paul-tyyppi, kun se oli. Oliko se täällä? Yo, Paul Rhodes. One of our top priorities is securing power. Our best bet for a secure source is a line running through the unfinished pathway project. A small crew under a former combat engineer named Paul Rhodes went in to do the job. They haven't come out, and his comms are offline. Get us that power and recover Rhodes. In that order. One's important. The other. Alert. Intercepting JTF radio traffic. Taking small arms fire. Coordinates. Watch out! Those are
No sehän oli hankala. Talk to the JTF agent. No odota! Hopefully that'll make them think twice about hitting the next JTF patrol they see. Nee. Warning. Hostile forces approaching. You don't fuck with the JTF. Ei kannata edes niinku yrittää ihan oikeesti, että... Warning. Hostile forces approaching. Sainko vaan? Hemmetti panokset. Et heitä, et! Vittu, et heitä! No niin, nyt on vähän niinku tämmönen... No niin. Target is secure. No more hostiles detected. Nättiä. Mä olen jo pointu, koska miksipä ei. Okei, no lähdetään nyt sitten pelastamaan se Paul. Siis niinku älkää varastako niiltä kuolleilta ihmisiltä. Sarah was using the site as a mass grave, which explains why the cleaners have targeted it. Avoid contact if possible, but do what you have to do to make sure Rhodes gets us the juice we need. That is, if he's still alive. Okei, dramaattisesti, if he's still alive. No niin, sit mennään. Locating auxiliary relay. Target acquired. Sublevel 3. Mit? Siinä niinku vaan dumpataan ruumiita. Okei, tällä oli lieki heti. Vittu. Holy moly. Se muuten räjähtää toi jätkä. Eiku. Jep. Okei. Okay. Nääkin vähän tämmösen mielenkiintoisempia vihollisia. Mulla alkaa muuten panokset kohta loppumaan, niin tää on vähän harmillinen juttu. Pitää olla oikeesti tarkka näitten ampumisten kanssa. Panokset ei olis huonoja. Eikä niinku mikään resupply ka mikään huono olisi. Hetkonen, tossa oli ihan varmasti joku tyyppi. Se on tuolla. No niin, kästi. Joo, tää onkin vähän tämmönen hankalampi alue. Sillä ei ollut mitään mielenkiintoista. Warning. Hostiles inbound on your position. Jaha. Oh shit. Ah, se kuoli. Okei. Okay. Word here is that Rhodes is a bit of a wild card. He's got the skills we need, but he's a little eccentric. Mm-hmm. Which is a nice way of saying he's a paranoid jackass. Jaha.
niin, mihinkä suuntaan sitä tästä? No niin. Sieltähän niitä kävelekin kohti. Noin. Ja tää jätkä ei oikeesti kuule! Huhhuh. Voidaan taas, että se tulee vähän lähemmäksi. Aha. Kuka vittu sieltä? Saakeli ku... Ai... Oh. Perhana siis, ne tota on ihan... Kunnolla niinku flänkkäs nyt tossa. Come on, kuole. Noin. Kiitos. Noin. Sano please, sieltä ei nyt enää enempää tule. On sillä varmaan vielä yksi. Kait. Onhan siellä vähän enemmänkin vielä. No niin. Hitaasti, mutta varmasti. Joo, tää ei olekaan ihan mikään tämmönen helpoin tehtävä. Restock, kiitos. Okei, mutta ei yhtään health packeja. Alrighty then! Hetkö, että täällä on jotain? Come on, please, anna siellä olla joku health packi. Purkkiruokaa, ei nyt... Nyt ei purkkiruokaa oikein niinku hyödytä. Noin. Mihin ne tännekin vaan lähettää yhden ainoan tyypin? No niin. Oikein kiva. Siellähän niitä on. Onks näillä myöskin joku semmonen erikois, että nää vähän niinku teleporttailee ympäri paikkoja? Koska siinä vaiheessa se on minun mielestä aikamoista bullshittia. Siellähän niitä pallo. You gotta do what you gotta do. Oha, meillä on semmonen mäski. Required ammoa muistaakseni joku semmonen filtteri. This project was intended as an extension of the subway system. They didn't get to finish it before the dollar flu hit. Then again, construction in New York always runs on its own schedule. Warning. You are now entering a contaminated area. Joo, on mulla tommonen suoja. Ja vähän arvelinkin, että täällä saattaa olla jotakin mielenkiintoista. Military Scar Haze, no niin! Oli ihan hyvä kyllä mennä tänne. Yes. That was very nice. Leaving contaminated area. Okei. Okay. Activate power relay. Alright.
Vaikuttaa vähän semmoiselta, että kohta joku menee pieleen. Whoever just turned on the lights, you're either JTF or you're really fucking lost. Either way, thanks. This is Fei Lau patching in. We have help on the way, Rhodes. Whoever's down here, head for the secondary relay room. And when you see the dead bodies, get your masks on quick. Otherwise, you're dead. Ilkeä paikka, mutta eipä tälle oikein mitään sille voi. Täällä oli vielä jotain, mitä pystyi keräämään. Anna karva purkkiruoka. Kato. Energiapatukka. No niin. Koska miksikäs ei. Okei. Ja se räjähtää vielä kohta. Ai siellä on noin paljon noita vihollisia, no niin. Reilujen kerrasta hyvää päivää. Nää heittää jotain vitun granaatteiksi. Et heitä mitään! No niin. Activate the secondary power relay. Alright. Asia on harvinaisen selvä. No niin. Yes. I got the power! Yes, riistokki. Come on, nyt Blitzeltä jotain niinku muutakin tämmösiä health-juttuja. No ei, tää sinä tietenkään on. Good. Because I need some relay boxes swapped out. Warning. Now entering a contaminated area. Okei. Okay. Mulla on se filtteri naamalla on. Now leaving the contaminated area. No niin, täälläkin on oikein ystävällistä porukkaa kai. Minnekä se yksi tyyppi meni tuolta? Täällä on se joku tyyppi. Se on tuolla alueella. Aha. Oli vähän heikompi yritys kyllä siltä. Noin, otetaan nuo tavarat tuosta. Sopii kuin nappi otsi. Warning. Hostiles inbound on your position. No voi nyt vittu. Ku en kerennyt juosta sit. Son of a bitch. It's actually working. No more bleeding current into lower Manhattan. Couple more hacks like that and we're in business. Okei, okay, no saimme ainakin se tapettu. No se räjähtää siinä. There we go. Vieläkö tullut?
Eli tää sähköistyminen vähän niinku pelottaa. Yes, medpacki, ei huono. So, that shooting, that was you, right? Thought so. Joo, minähän se. Someone might have heard you. Warning. Hostiles inbound on your position. No mistä päin nyt? Vittu, vittu, vittu. Hemmetti. Hemmetti oikeesti. Noni. Antaa tulla. Yes. Saatana. Okei, sulla on jopa suojukset päällä. Jaha. Eli sieltä olisi joku vähän isompi kiho näköjään. Miten sinä et vielä kuollu? Come on. Kuole saatana, kuole, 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 kuole. Ah, se muuten taitaa vissiin räjähtää. Jep, tonne. Why can't you motherfuckers just die? No niin. Oh. Tässä pitää oikein englantia alkaa puhumaan, että ne kuolla. No joo. Goodbye. No niin, olisiko siinä nyt vihdoinkin kaikki? Niinku ihan oikeesti, please. Mä vaan haluan sen jätkän ja painua tältä vittuun. No niinpä tietysti. Voinko me pudottaa tätä alas mahdollisesti? No hyvä, sentään pystyy. Okei. Etteikö nyt tajua, että minä olen jo tappanut niinku muutaman teidän kavereista? Nyt ei oo enää. Niin mihinkä ne nämä oikein pitää viiä? Ei, kun minun pitää mennä tänne. Now leaving the contaminated area. Mikäköhän tuo toinen on niinku... Warning. Hostiles inbound on your position. No vittu tietysti.
vaan tämmösen yhden saatanan virtajutun takia. Ja huoltomies tulossa tekemään tarkastusta. TV-lupaa tarkastajan palu. No niin. Activate power relay. There we go. Hope you can see in the dark, because I need you in the control room to wrap this thing up. Okay. Sooner we get out of this fucking crypt, the better. Joo, ihan samaa mieltä, ihan samaa mieltä. Hey there, hang on a second. Testing. Jesus, this thing is loud. Okay, getting the work in the control room now. No niin, siellähän se on. Just want to give you a heads up. It's gonna get real dark real fast. No niin. Power the base unless they do a reboot or so. Everything's gonna shut down for a minute. Oh, fuck me. They went top of the line with the generators. I guess Sandy taught someone in procurement a lesson. Because these suckers can stand up to anything. They're a bitch to retool, but maybe we'll get lucky. Vittumaisia määrittää uudet. What do you know? It's alive. No niin. Päästäskö pois? Clean it. No voi nyt saatana! Mistäpä? Sieltä. Please, ne oli viimeiset. Noni. Noni, nää on näitä suojapaskia. Josko ne nyt vois lopettaa se hyökkäämisen? Morning. Hostiles inbound on your position. Oh fuck off! You know what? Just fuck you guys! Fuck you to hell, fuck you to the damnation of mankind. Koska niinku ihan oikeesti. I've had it with these motherfucking cleaners in this motherfucking cave. Kuole saatana! Nyt jos sieltä... Nyt... Missä? Oh, screw you! Ihan vittu oikeesti nyt, hei! Vittu, minä en ala! Juokse! Juokset saatana! Tommonen yks pikkunen kynnys! Okei, siis... Tätä ei oo selvästikään suunniteltu tätä tehtävää ihan minun levelliselle tyypille. Joo, niin minäkin luulin alunperin. Okei, nyt alkaa sitten tää paska-osuus.
We don't have anyone else on site. Then let's clean this, and I'm fucked. Tuo on kyllä oikeesti semmonen, tuo kyllä kestää osuu. Minun pitää siis out of ammo. No niin. Vittu, tämähän on kiva juttu. Juokse, saatana! Hei, miten vitussa se on noin nopee? Nyt! Perkele! Vittu, tää on yhtä kujaa juoksua tää koko homma. Come on nyt! Et vittu yletä! Jeesus saatana. Minua oikeesti vähän pelottaa, että motolla putas nimittäin panokset. Holy fuck. Okei, panokset alkaa loppumaan, mutta kyllä me tää voitetaan. Ei Jeesus, saatana mikä tyyppi. Nyt anna sillä olla jotain hyvää luukkia. Classic RPG 74, Hands of Life, Bad Blackjack, aivan sama, nyt otetaan kaikki mitä vaan. Hoho. Hoho. Kyllä tuota sitten, kun tuohon sai ton taktiikan vähän niinku selville. Ei siinä sit enää silleen niinku hirveesti mitään ongelmaa ollut, mutta... Herra Jumala! Okei. Okay. Agent, looks like the power grid is a lot more stable. Thanks to you, we're back in business. Hyvä. Rhodes is already on his way back in, so no need to give him an escort. I'll see you when you get here. Oi herra jumala, mikä tehtävä.
Okei, mutta eiköhän tähän on nyt ihan tota noin hyvää aikaa nyt lopetella nämä ensimmäiset nyt nämä tota noin Division jaksot. Mietin, kuinka monta näitä nyt tulee. Pitää katsoa vähän, että jos mietin tästä jotain vartin 20 minuutin tai puolen tunnin jaksoja, en nyt ihan vielä osaa tarkkaan sanoa. Mutta toivon mukaan olette nyt tykänneet näistä kaikista jaksoista. Minä ainakin olen itse kyllä tykännyt ehdottomasti tästä pelistä ja aion pelata tätä kyllä lisääkin. Mutta jaha. Tällä saa niinku hetkenkään rauhaa. Okei, mutta kyllä, haluan nyt logata itseni ulos. Mutta tässä oli siis nämä ensimmäiset Division jaksot. Ja me nähdään sitä seuraavalla kerralla jonkin toisen videon parissa, mutta se on kuitenkin tältä erää. Heipä, hei! Anteeksi, mutta nainen, kenelle sinä häh? Hei, missäs nämä tyypit oli?